Laaksolikka tässä moi. Tänään on kuulemma kesän vikahellepäivä, joten mulle iski inspiraatio kerätä tämän kesän värit nyt tähän jakkuun. Second handina ostettu pellavainen jakku. Ja ajattelin käyttää nyt kasvimaan puutarhan tuoreita kukkia tähän värjäykseen ja saada joku ihanan värikäs upea vaate tästä. Ja, tarkoituksena höyryttää ne värit tähän. Tehdään semmoisella nippuvärjäystekniikalla, minkä te opitte nyt samalla kun katsotte tämän videon. Ja toiveena olisi vähän semmonen niinku jopa vesivärimäinen lopputulos. Katsotaan. Mut käydään eka keräämässä kukkia. Kukkiahan on paras kerätä ehkä just tälleen aurinkoisella säällä. Noin puolelta päivin, kun ei ole aamu- tai iltakastetta, ne on hyvin kuivia. Niin se on ehdottomasti paras aika kerätä kukkia. No niin, mulla on kukat kerättynä. Mulla on ehkä vähän lennosta vaihtosuunnitelma. Mä keräsin kosmosta, punaisia ja violetteja sarviorvokkeja ja erivärisiä unikoita. Jotenkin niiden värimaailma, mä tiedän, että unikoistakin tulee niin erilaisia sävyjä, samoin noista orvokeista ja kosmoksista saa vahvoja värejä. Oikeastaan nämä kaikki on semmosia, mistä mä tiedän, että mä saan vahvoja värejä ja jotenkin semmoiset vahvat kontrastit nyt. Oikein semmoiset intensiiviset värit niin kuin houkuttaa. Ja mulla on tosiaan nyt tässä tää puretettu, eli meillä on kasvikuitutekstiili, joten tämä tekstiili on ensin pesty huolellisesti korkeassa lämpötilassa. On tehty tanniinikäsittely ja sitten puretus alun alla. Ja nyt tää on tosiaan kuiva. Mä suihkuttelen tätä vähän hieman. Tai vaan vähän. Tai itse asiassa vähän enemmänkin, koska mä haluan nyt ehkä sitä vähän vetisyyttä niihin printteihin. Eli mä en halua, että ne on täysin tarkkarajaisia, selkeitä printtejä, vaan mä haluan siihen vähän sitä semmoista laveerattua meininkiä niin sanotusti. Okei, laitetaan sitten, laitan tähän vähän muovia tähän alle suojaksi. Ihan vaan pöydän suojaksi ja sitten toisinpäin myös vaatteen suojaksi. Mä en tiedä, onko tää mä pyyhin sen, mutta onko se nyt ihan kaikista puhtain kuitenkin. No niin. Sitten se hauska osuus. Et mitä mä teen? Ehkä mä, siis nyt mä kuitenkin puhuttelee tää, että se on, että sitä väriä on kaikkialla. Täällä on myös hyttysiä. Paljon. Joo, kyllä mä haluaisin sitä väriä on kaikkialla, koska kuka tekee valkoisella jakulla mitään? Mä en ainakaan itse pysty käyttämään valkoisia vaatteita. Koska ne ei pysy valkoisina. Ei hetkeäkään. Ei mun elämäntyylillä. Ja nyt me tehdään sillä lailla,
mä aion siirtää ton kameran nyt sit sillä lailla, että te niin kun näette koko ajan kun mä teen. Hei, mä kuvasin koko ajan kun mä asettelin nää tähän, mutta enpä kuvannutkaan. Mutta mä nyt näytän mitä mä tein. Eli mulla oli tää jakku ihan auki etupuolelta kokonaisena. Ja mä laitoin vaan toiselle puoliskolle, eli toiselle puolelle jakkua, vaan näitä kukkasia. Ja sit mä taitoin sen kahtia, eli nyt se näyttää tältä. Jolloin siihen etupuolelle tulee peilikuva siitä toisesta puolesta. Ja nyt mä laitoin vielä tähän päälle näitä kukkasia. Seuraavaksi me kääritään nippu ja laitetaan siihen sitten narua ympärille ja sitten höyrytetään. Sitten aletaan käärimään. Nyt me ollaan tässä kohtaa. No panic. Vähän käännän. Yes. Keep on rolling. Keep on rolling. Hyvä. Mä en tiedä ketä mä kannustan, mutta itseäni mä vissiin kannustan tässä. Nyt meillä on tämmönen tässä. Niin mä yritän vielä tehdä niin kuin näin päin käärästä sen. Sitten meillä on tämmönen aikamoinen juttu tässä. Tehdään ensimmäinen. Oikeesti vähän tiukahkompi solmu. Saadaan se pysyä tuossa kasassa. Hyvä. Sitten tehdään vähän. Nyt sit sä voit laittaa tähän näitä tippuneita kukkia vielä ja lisätä tänne tavaraa. Tässä on nyt sit mun taideteos. Sä huomaat jo nyt, että tähän nyt jo tarttuu väriä. Mutta mä mietin, että koska mä halusin vähän semmoisen vesivärimäisen lopputuloksen, että mä haluan, että se värit vuotaa, että ne valuu. Että mä tiputtaisinkin tän kokonaan sinne värjäyspataan, jotta mä oikeasti saan ne värit liikkeelle. Eli en höyrytäkään. Mutta tässä on nyt mun nippu. Viedään se pataan. No niin, tässä on mun värjäyskattila ja keittolevy. Se ei ole ihan täysillä. Ei sen tarvitse kiehua ton veden. Mutta se on kuumaa se on. Sitten let's pop it in. Käännetään sitä kamera. Alright. Sitten, koska teinkin impulsiivisen suunnitelman muutoksen, niin mä laitankin koko nyytin tänne veteen. Blop. Ja jahas. Otetaan tuolta työkalupakista.
Täältä noin, kauha. Painellaan. Nähtävästi vettä ei ole ihan niin paljon, että se uppoisi sinne kokonaan. Tämäkään meitä ei haittaa. Meitä ei haittaa mikään. Tämä on hauskaa ja luovaa tekemistä ja joka kerta oppii. Mä vähän pyörittelen tätä täällä nyt. Ja katson. Katsotaan mitä tästä tulee. Palataan asiaan. No niin, se nyhti saa sit lillutella siellä vedessä. Ei kovin kauaa. Ehkä noin 15 minuuttia. Mä välillä aina kurkin sitä ja katon miltä se näyttää. Milloin se on mun mielestä hyvä. Ihan muutama sananen tämmöisestä luovasta tekemisestä ja kasvivärjäyksestä erityisesti. Tähän on hyvin semmoista, mitä sä et voi kontrolloida alusta loppuun. Värit käyttäytyy, tai siihen liittyy niin monta tekijää, millä lailla ne värit käyttäytyy. Miltä se lopputulos tulee näyttämään. Siihen on niin monta muuttujaa, että se on todennäköisesti joka kerta jotain muuta, mitä sä ajattelit. Eikä silloin pidä olla pettynyt tai tuntea, että sä olisit epäonnistunut. Et todellakaan. Se on just se luonnonvärjäyksen taika. Sä et voi toisintaa sitä täydellisesti. Sä oot tehnyt jotain ihan täysin uniikkia. Ja sä teet osan siitä työstä ja kemia, kasvit hoitaa loput. Ja lopputulos on aina jotain kaunista ja ainutlaatuista. Ja ehdotankin itse asiassa, jos sä oot taipuvainen perfektionismiin, tai esimerkiksi sun on vaikea aloittaa joku uusi harrastus, esimerkiksi jotain luovaa tekemistä, maalausta, piirtämistä, tanssia, mutta sua estää se, kun sä et oo siinä vielä hyvä, siis se, mitä sä ajattelet hyväksi, niin kannattaa kokeilla kasvivärjäystä. Se opettaa kyllä niin kuin sitä, että et voi kontrolloida kaikkea ja lopputulos on aina yllätys. Ja se on aina tärkeää, että sä otat sen ajan ja sä nautit siitä tekemisestä. Se on sen kaiken lähde. Se ilo. Tekemisen ilo. Mun täytyy nyt siirtää kuvaaminen sisälle, koska hyttyset söi nyt lävältä. Mut mä otin nyt mun nipun pois vedestä. Tältä näyttää. Kivasti se väri on levinnyt. Ihan niin kuin mä aika lailla halusinkin. Se on aika lämmin, mutta kyllä mä luulen, että mä voisin jo avata tän, koska mun sormet ei pala, kun mä kosken tähän. Mut kuuma se on, mä en tiedä näettekö että se höyryää. Okei, katsotaas. Okei. Okei. Okei, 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 okei. Okei. Siis. Mä taidan nyt asentaa että te näette täältä ylhäältä päin. Miltä tää näyttää. Okei, mä menen nyt. Heittää tän pesukoneeseen. Pesen tän
lyhyellä ohjelmalla 30 asteessa, pH-neutraalilla pesuaineella ja vähän laitan myös etikkaa mukaan. Siis ja mä palaan asiaan sit kun tää on kuivunut. Tämmönen tästä tuli. Mä oon tosi tyytyväinen. En tiedä onko mä paras nyt esittelemään tätä, koska tää on mulle vähän nafti. Tää on XS-koko ja jos mä ostaisin tämmösen jakun, niin se olisi S- tai M-koko. Riippuen täysin mallista. Että ei ehkä ole paras mulle, mutta tää kuitenkin menee mun päälle, niin mä halusin näyttää, miltä tää näyttää mun päällä. Mistä tähän tuli aivan sikahienot printit. Ja tässä vielä jakku tosiaan ihan käyttövalmiina ja ihan, no omasta mielestäni todella onnistunut lopputulos ja oli hauskaa tehdä ja tää tulee kanssa sitten myyntiin. Kannattaa seurata Laakson Likan Instagram- ja Facebook-sivuja. Sinne tulee aina myynti-ilmoitukset. Kiitti kun katsoit. Moikka!